Jos on kiireinen päivä, niin voidaan tsempata toisiaan, että jaksaa sen työpäivän läpi ja heitetään läppää. Ja kaikki voi heittää läppää, että ihan yhtä lailla myyjä ja myymäläpäällikkö, että kaikki on samanarvoisia. Arvostetaan sitä toisten tekemää työtä. Muistetaan kehua ja kiittää, eikä pidetä itsestäänselvyytenä niitä asioita. Pauliina, ootko sä noissa reissuun? Mä oon menossa kotiin. No mut nähdään taas. Se tavallinen. Ehtisit sä tulee nopea auttaa mua? Vuotias nainen löytynyt tajuttomana rappukäytävästä. Naapurit hälyttänyt apua. Eikä kuulemma aika kertaa. Potilas sekava, tajunnan tilan vaihtelu tajuttomasta aggressiiviseen. Viimeisimmät paineet 8950, syke 124. IV-yhteys avattu lanssissa, mutta tippa meni pieleen tarjoamisen takia. Okei, otetaan labret ja laitetaan uskaan niille. Ei pysy paikallaan, mamma. Koitetaan tästä. Hei! Hei! Pysy paikalla, sitä mä en saa tehty tätä. Okei, tää jalasta. Voitko pitää kiinni? Ai saatana. Näytä. Ei helvetti. Nyt huuhtele nopeasti. Tajuut sä? Jos sä toivot, että täällä joku pelastaa sun hengen seuraavan kerran, kun sä vedät taas överit. Näytte voi ottaa. Haetko Uffe labrakärryn? Suostuiko se? No siltä näyttää.